äkkiä hoidetaan tää pois alta, niin Merkur pääsee Last of Usin ääreen, pääsee syömään. Vittu, saat lämmintä ruokaa. Vitu Last of Us. Tämä on ready, siitä ammupaket X-kiin. Näillä mennään. Mm. Eikö se ollut ihan vähän maavannut mitä? En. X-kiin. Ihan sama mennään. Hävitään kuitenkin. Niin kuin aina. Okei, level 3-7 menee kärkeen. Ja muutenkin se on vielä CS-pelaaja, niin kyllä sen pitää hallita kärki. Vittu mäs. Mm. Kato, sillä on heti tollanen niinku. Mä koitan tästä tottua taas. Tää on säädelly näitä mun hito asetuksia. No, samapa tuo. Mikä tyki sulla, herranjestas? Tää on erittäin hankala. Mikä siellä pomppii koko ajan? Joku hakkaa tota mikkiensä. Se ei oo minä. Se on Joosu. Se on kato niin liekeesti siellä. Get down! Get down! 3-7 kanssanne. Kyllähän muukin hakkais siinä vaiheessa. No siellähän se suhetes huutii, et masturboi. Niin, tota. Pitäis mun ladata? Ei. Mulla on snipe. Ai. Sniperi! Tai no, tässä ei oo skope, mutta on niinku yhdestä luodista kuolee heti. Ouh. Kuulostaa vähän niinku huijaukselta. Huijaukselta. Me ollaan mokattu tässä tehtävässä 5 kertaa. 3. Mun mielestä... Nyt mennään. 3, jaa. Me mokattiin siinä ekas 5 kertaa. Oli niinku kattomassa kohteen. Miks täällä ei oo ketään? Mä en ainakaan valita. Ootteks te ottanut rahat tästä autosta ikinä? Mitkä rahat? Mitkä tästä. Rahat? Tästä. Oh. No, tässä ei ollu. Välillä tossa on takaa. Ai löytyyks täältä? Ai joku ampuu. Voiks näitä muitakin availla? Ei, se on vaan toi, kun se... Tämähän on ihan poliiseja tuolla kaukana. En tiedä, missä meidän kaikki viholliset on. Älä nyt kiroo niitä paikalle niinku. Tää menee ihan hyvin. Ommane alas hum. Juor hurt. Hurja hurtta. Hitun polizeit. Noni. Ai niinku vielä... Oi, apuja hei jätkät, missä te ootte? Mä oon tämmösen selässä kaukana. Ai joo. Käytän sua niinku luotiliivinä. Kuulostaa ihan reilulta. Jep. Ei, siis mitä mä selitän? Eikä ole. Get down nyt kaikki, niinku mitä helvettiä? En mä tiedä, mä oon siviili ja nyt taisi poliisikin ampuu siviili. You are hurt, take cover. Mä vaan tapaan neet siviileet täällä. Helvetti, kun juoksee tänne. Hyvä, et joku. Hyvä, missä joku tapaa muut? Niin. Okei, siellä on leinun, siellä on. Maahan menen maahan, nyt saatan. Joo, siellä. Get down. Sinä kans maahan. Get down again. Get to the chopper. Mitäs? Ai mä ammuin muuten siviili taas. Mulla on varmaan trade penalty tullut nyt. Mulla on muuten upsi vielä tän pistoolin lisäksi. Sekunti. Oi jumalauta. Ai. Siellä on kilpijätkä tuolla autolla. Okei, kiva tietää. Shieldia. Mulla ei muuten panoksi. Miks me ei liikuta? Niin, mä tiedän. Lassaltti päällä, niin en mä tiedä. Oi, kypärä lens. Kuka täällä kiljuus? Leikkari, lopeta sen huutaminen. Ei tää niin jännä tilanne. On tää aika jännä tilanne. Mä juoksen koko ajan tonne noiden... tulilinjalle. Siis liikutaanko me vai pysytäänkö me tässä? Meidän pitäis varmaan liikkua. Soitetaanko me asfalt pois eka sitten? Mitä eikö sanoo me voida... meidän point man? Mennään vaan. Eiks me voida niinku hidastaa noita uutisista? Ai. Mä odottelen mun sieltä takas. Ai. Joo. Mä lähden. Ja ne lähti. Sinne vasempaan. Ai vittu, se on shield. Uras vasemmalla. No niin, voittais nyt olla hyödyksä sun one shotti aseskaa. AVP laulamaan. Mulla on 4 kutia siinä. Eka ajalle. Mitä poliisi tässä vieressä ja kukaan ei tehnyt sille mitään. Koko ajalla ales. Kolmas. Au. Joku ampumaan jostain. Nyt mulla on enää pistoli. Kuulostaa hyvältä. Kenellä kaikilla on ammupäkki? Mulla. Mulla. Okay. Mulla on 10 kutia. Jos meillä on 3 ammupäkkiä, niin eikö ensimmäisen voi seittää jo, niin jos osais tuohon apikkaansa vähän? Mä voin heittää tänne taakse. Et sinne kanna, missä sä oot? Tässä. Okei. Okay. Aina kun säikä heitä saat, jos sä suojatkaan nyt, kun mä otan nää ammat tosta. Mä otin jo. Cover and fire! Mä lataan tän kivär, niin sit mä... Tulis tänne kilven takas. Mä tuun kyllä kans kohta tankkaamaan. Okei. Okay. Mä saan kyllä niin pahasti selkää tässä jatkuvasti. Pysyn matalana, Merkur, hei, mä oon mun syli. Diesel ei vetäydy tänne taakkepäin, niin sut saa revaavattua. Mä oon tästä takana, niin tästä pitäis saada. Ah!
Okei. Siellä ei hirveesti ole nyt enää, nyt kannattais liikkua jos mennä. Joo, siis joo. Nyt joo, on... joo, mennään. Kutia enää. Mä lataan utsiin, mä voin rushata sisään. Mennä. Joo. Joku ampuu mua. Mä lähden luuttaamaan, koska mulla ei ole panoksia. Oh. Dem loots. Vedän kun sieni näitä tässä. Vedät kun sieni? Niin, aha. Siis niin, eli kerran niinku. Teammate is down, missä? Ai, mä oon tässä kanssa. Äskyttä autumaan mun, tässä oli joku ja ampui mua haulikon. Ei. Jätkät. Se tippu sen. Jätkät. Joo. Cover. Ai! Joku vielä räiski sieltä. Come on, hetki aikaa. Ei vittu, mut loppu panokset, kun mä olin menossa revaivaa sleikkari. No ei mitään, mulla on vielä 13 sekkaa tässä ja mä... Oh, vittu kilpi! Mä voin hoitaa, jos hän... nyt riahumaan, perkele. Ku 5 sekuntia. 4, 3, 2, 1. I'm dead. God, yes! Ja negotiation delayed. Vaan oli 30 sekkaa. Mutta meillä on siviileitäkin jo. Ei ku. On meillä yksi hostake. Mä en tiedä missä se on. Saatana kilpi tossa. Mennään nyt pois. Mitä te teette? Yritetään täällä tappaa ihmisiä. Okei, pitäisikö meidän... Ai saatana, siellä joku haukka veti heti. Pitäisikö me lähteä etenemään? Ehkäpä. Se voisi olla ihan hyvä idea. Kaikki ottaa panokset, ketkä tarvii panoksia, koska ei jätä laukkuu taakse. Vähän niinku... Kyllä mä vielä ottaa. Onks se nyt jenkkiä toi? Että kaveria ei jätetä. Vai onks se Suomi? Me ei jätä panoksia. Panoksia ei jätetä. Vittu knoppa. Olako me... Mikä hito possujuna tää siinä oikeesto? No siis tää lähtee tässä kohta. Mutta possun nimipäivät tänään vietettiin. Okay. The cops free the civilian. Control the civilians. Ai vittu, sit tuli niinku. Run, forest, run! Jai. Katon selkää. Oh, takana. Mies. Hoitu. Kiitos. Ei mitään, respawni aika 2 minuuttia. Menkää. Go. Siellä Josu juoksee jo. Jai. Ai nyt mä otan pahasti lämää. Mistä vittuna tulee? Etkä ota ihan hyvin suurella. Jai. Ai, mä oon mais. Te ootte molemmat mais. Ja ei. Tää menee muuten hyvin. Ja last of us. Herranjestas. Tää jotenkin tuntuu tutulta. Tää on tosi vaikee tehtävä. Ihan kun taisi joskus käyty aikaisemmin läpi. Siis tää on mahdoton tehtävä. Täällä ei voi päästä läpi. Nyt vittu kissa lopetat sen juoksemisen. Tuossa ei mitään järkeä. Kissa vetää siellä. Ootsä laittanut sille takapuolelle jotain sinappia tai? Wow! Nyt! Vittu mä kohta painin sunkaan niinku verran rockbot. Nouse ikinä siitä enää. Mennä taas heitti. Ei, mä veikkaan, että se nousee lasen ja potkaisee no, ensimmäisen ylös. Kakkosella pystyy vittu. Ti. Voi kiitos. Supersenatunnan. Saatana. Mun mielestä sen sisään tulla pitäisi vaihtaa silleen, että sulla ei olla vaijarilla niinku lentää. Ainoa huono puoli siinä on, että se varmaan katkee sen vaijari ja se tippuu alas. Se ei kuole kuitenkaan, koska se on super. Sitä mäkin vähän olen miettinyt. Toisaalta ei se mitään vaikuttaisi voittamaton. Tuo vitu Unjustice, Gods Among Us vai mikä vittu se peli. Siihen pitäisi tulla kans niinku niin, Injustice. DLC-nä tulee. Niin, vittu John Cena, superstar, supersankari. Se olisi vittu siisti. Ti. Se olisi kyllä ihan vitu loistava. Se on pieni viitta sillä selässä. Nyt pitää tolle, mikäs tää nyt oli, NetherRealmille laittaa saman tien viestiä, että hei, mites toi John Cena? Se on aikalainen supermies, niin se voisi olla niinku korvata ton teräsmiehen. Se niinku jokaisessa matsissa, niin se ottaa se niinku silleen 75% heltistä turpiin ja sen jälkeen se syttyy ja voittaa aina. Thunderbirds are go. Nyt me vedetään tää läpi, eiks niin? Nyt jätkät! Ei. Hyvä me! Myös! Ei. Hyvä meidän joukkue. Onko se Tepia Retku, joka lähti meidän Ramasseen kanssa? Saatana vielä. Kaikki feidaa. Meidän pitää saattaa meidän kemia nyt vaan toimimaan niinku. Me just ekas missionissa saatiin kemiat toimii, niin sit ryhmä hajaantuu ja sit Leinonen tulee ja sit me saadaan pikkasen kemiat yhteen, niin sit taas hajaantuu. Nyt ei se kuin pari rania, niin me ollaan mukana tässä hommassa. Shoot the police! Fuck the police!
Mä lähden jo saman tien juoksemaan. Mä oon meidän kärki. Oot vai? Usain Bolt. Mä pysähdyn onks teidän aikaa. Muuten M4-sissa tota, tähtäintä niinku sellaista Iron Sight. Hologrammi. Niin. Mulla on hologrammi. Iron Sight. Se olisi kyllähän kättävä sen. Älkää nyt naiset juosko. Ei, rautatähtäin kunnia. Iron Sky. Ei kun Sight. Mitä toi yks poliisi tekee tuon? Mä kans katsoin sitten pomppi tuon aina yli tuolta. Vittu Solid Snake. Vittu Ninja sanotaan, tää mikä Tenchu ole. Noni, siellä on poliisai. Mitä hittoa tää tekee? Siinä on kyllä niinku... Olis täs mieleetä muuten? Mä menen ottaa ne rahat tuolta autosta. Okei. Okay. You can't stop me. You can't see me. Huuden naisille saa. Ui vittu tuo ajo tohon tolppaan. Kato siitä takakontista, onko se eka kerta, kun sä näit, että sä ajoi siihen tolppaan? Oli, siis joo. Mä yleensä kato... Oliks sä rahaa? Ei ollut rahaa. Helvetin jätkä, miksi se anna meille rahaa? Meni. Voi joo vahaa. Se tulee niin poliisi. Tuo. Niin tulee svatti tai joku koppi. Get down. Miksi te ette kuuntele mua? Siellä on joku... Miksi me voitais vaan niinku, siis ampu tota vai... helikopterin kuskia, toi helikopteri putois siis sillä täydellisesti. Mitä helvettiä, tää kaveri imi koko... Oho, morjest. Joku nyt tykkää, missä te ootte? Ai te ootte vielä siellä, Jesus Christ. Mä tuun coveraamaan. Ai siellä oli tosi paljon porukkaa. Joo, niin on. Tässä se tässä oli... Niinku periaatteessa ongelma. Mä niinku voidaan pistolla nää niinku. Liiku sä löynyt ne just sinne, niin mä annan vähän kaverin. Ne pistolää. Vaija. Mulla on muuten... se vasta ilmoittaa, että low ammo. Sinä mene maahan, saatana. Hello. Sanokaa sille äijälle, että menee maahan, helvetti, kun juoksee. Get down! Meikäläinen huutaa täältä. Get down! Stupid noni, motherfucker. Ai. Mä menen auton taakse. Mä annan svateille sitä hyvää. Sitä hyvää. Miks nää naiset juoksee täällä? Miks siis nuo poliisien luodit ei teho noihin ihmisiin? Teho, kyllä ne niitä tappaa. Sit niitä ei vaan kiinnosta. Loppupanokset. Ehdotaan, mulla on vielä karbine täynnä. Ai. Mä just aloin kuuntelemaan, nää huudot mitä näillä on, niin nää on tosta... ensimmäisestä UFOsta. Okei. Okay. Kun nää siviilit huutaa. Samaa kirjastoa käytetty. No on. Siis mua niinku vituttaa tässä se, että kun sä kurkkaat tosta auton takaa, ne heti ampuu sua päähän. Ilman niinku mitään. No, poliise. Ne on kyllä ne ampuu. Ne on siis, superpoliise. No, you kill the civilian. Jos niinku Sena rupeis poliisiksi, niin se olisi varmaan tällainen. Joo, ehkäpä. Se on semmosia vitun terminaattoreita, niillä on vaikka ton lämpö. Toi visio, ne näkee auton takaa, ne tietää tasan tarkkaan, milloin saa toi hyppii tuossa, niin puskaa. Pitäisikö me ruveta liikkumaan? En mä tiedä, mä teen taikatempuja, mä... Eiku, hitto, se on... Mulla enää utsis 150. Kummat puolet me liikutaan. Mä oon täällä vasemmalla tällä hetkellä, tyhjään oikeeta. Pitäisikö me mennä oikeet? Pitäisikö me kokeilla, mennään Merkkarin kanssa vasemmalta, että me ette voi oikeet? Kokeillaan vaan. Toi oikee puoli, tää auto tässä. No teidän vasen puoli vähän niinku falskaa nyt, se tammutaan mua aika paljon. Ja sit joku tässä nyt juoksee mun edes koko ajan. Mä en näe mitään. No niin. Täällä on siviileet juoksee aina kun mä ampumassa. Hei mä lyön jostain. Mistä? Eestä lyö. Ai katos vaan, okay. Oli tässä meille. Mä painelin jotain F:ää ja Q:ta. Siellä edespäin on mies. Voi mene nyt vittu maahan! Mitä sä teet kalju mies maahan nyt? Se meni maahan heti kun mä sanoin. Sulle ei mene kuin auktoriteettiä. Perkele vielä, mun pitää tulla sun koulutukseen niinku, että miten käskytetään ihmisiä. Ei vanhan sotilaspoliisin komennot vissiin toimi. Ei. Iso mies pystyy. Seis tai sotilaspoliisi, mee vattales tai jos et pääse, niin kyljeles. Mut siis karu fakta, että jos niinku oikein kokenut sotilaspoliisi huutaa, että sotilaspoliisi seis, niin jopa aika pysähtyy. Seis tai sotilaspoliisi. Siit tippu pari ajan edes, niin kun pääset sä liikkuu sen svattiautolla. Joo. Hyvä. Täältäkin pääsee ympäri. Ui, täällä on porukkaa. Hello. Tää tarvist panoksia. Pitäisikö meillä heittää laukkuja? Mulla on 12 tänään jäljellä. Onks molemmilla ammopäkki? Mulla on ammopäki ainakin. Okei, kun mulla on kans, kumpi heittää? Mä voin heittää. Päättäkää jo, hei jätkät. Tää tarkkaa hommaa, kato. Ei saa tulla sitä tilannetta, että molemmat on saman aikaan. No mä heitän sit, kun tässä on kans ammopäkkiä. Oh shit. Hirveä kasa patee. Mulla on täällä vähän porukkaa, niin mä ajattelin, että mä ainakin tapan ne nyt ekana. Niinku näin. Ja... Mä autan sua. Ota siinä yhden siviilin mukaan matkan varrelta. Mun loppu panokset. Kato taas.
Vittu, kuka eikä täällä? Eikä ole ketään. Kuka vittu on kaipuutissa ja räiskii jossain? Tää luutsi löykee osut tänne pidemmällä. Joo. Täällä oikeesti on muuten snaipe. Muuten ammun taas siviili. Mä heitän ammupäkin tähän. Okei. Okay. Se jossain täällä meidän takana. Ei meet sieltä voida. Panoksia. Onks siellä joku sniperi jossain on, yllä? On, koska tykittää koko ajan. On no! Missä helvetis? Ai saatana. Ota hittiä. Mistä ootte ihan kuolleet? Assaultti on taas päällä. Ehkä pitäis ladata ennen kuin lähtee hyökkäämään. Moi. Mä oon tässä nurin tässä. Mä Merkur tapoin sen, mä en saa enää hittiä. Okei. Okay. God damn you. Noni. Okei, okay, me annetaan suojaa täältä. Mut mä oon ihan justiinsa. Mitä, mikä sä oot ihan justiinsa? Mais. Okei. Okay. Siellä oli se sniperi, niin. Joo, tuo kyllä pääs mua poraamaan aika ikävästi kanssa. Jumalauta. Pääsettekö te liikkumaan siellä? Joo, me hiljalleen tullaan täältä. Vittu ne ampuu jostain kovaa. Sieltä tuli sellainen oikea oppinen hip shoot, täysautomaatti. Hyvä. Tuu lonkalta vaan. Kilpimies, ampukaa te kilpis, jos sillä on selkä teit päin. Ampukaa sitä jätkää. Missä? No tossa se seisoskelee, no mä tapasin. Mä tapoin. Ei se vieläkään kuollut. Tai sit se oli kuollut, se vaan teki jotain viikon kestävää animaatio. Nyt lähetään. Ai, ai. Pysy takana. Älä tuu tänne. Pysy vaan. Ei, voi tulla. Shit. Vamais. Oot sä perkele vielä. Vamais. Saat sä Merkkari nostettu. Jep. Ai, en saa. Ai perkele, nyt mäkin on maassa. Eihän tää me levätään hetki. Me tullaan kohtaan kanssa. Okei. Mä lähden tulla sinne. Merkur, susta tulis hyvä liideri. Hei, thanks, mate. Meitsi on suojassa. Lähde tulee, mä lähden tulee, mä saan paneen. Älä tuukka, tuu sittenkin, älä tuu tänne. No sillä oli niin mä paljon. Mä rastan väärää, heppu. Merkkari nousee. Hello. Au, joku ampuu mua selkään. No mä en näe kyllä ketään. En mäkään nähnyt. Mä nyt ammoin kyllä niinku. Mä en kyllä itseasiassa kattonut siihen suuntaan, että. Ootteko te kaikki nyt alla? Ei. Hyvä. Ai. Jes, mulla on niinku pistooli. Sä oot niinku pistooli. Mitä? Pistoleero. Saakeli, joku yritti yllättää selkä. Joo. Mulla on 3 minuuttia. Se menee. Mä oon 3. Onks meillä yhtään hostakea? On meillä 2. Mä en tiedä missä ne on. No niin, nyt me voidaan liikkua. Oi, juoksi ihan naamaan. Pistol whip out of fuck. Vittu, kuulun nyt. Oi. Tää... Missä on host? Se on jossain 8-8. Mä lähden hakemaan. No lähden vaan. Oi saatana, täällä on väkeä. On vai? No, ehkä ne vapauttaa sen ja sit ne päästään leinassa pois. Ai, eihän tää. Mä tuun. Ai. I can dodge bullets. After you're done, you don't need to dodge. Oh shit. Ai! Okei, pitäis tulla kohta Leino mukaan. Yes, kiitos. Leino on täällä. Missä mä oon? Missä helvetis mä oon? Täällä edespäin. Joo. Hyppää tälle puolelle. Mä oon tota noin erittäin täällä jäljessä, mut mä tuun. Mä oon vähän pinned down. Täällä oli tää takatin. Ai jaa, täällä on tällänen. Okei. Jep, meidän pitää vaan venää noit kahta. Come on, guys. Ikinä juossu näin kovaa, mä oon kuin Usain Bolt. Sam Fisher! Oh god! Ammu. Sam Fisher on vanha, ei se voi olla paha. Mä saan sit lässä. Noni, me ollaan täällä. Nyt pitäis... Sinne loppu ne panokset. Voi. Joku nyt ampuu mua, perkelee. Pitäisikö meidän Merkur pelastaa vaan Custodin kautta, jos se... Mä oon vähän niinku täällä motissa, mut... En mä tiedä, mut mä oon täällä. Miks me ei liikuta? I don't manage! Okei, mä kuolin. Okei. Okay. Sä et ollu lähelläkään tätä paikkaa vai? No en ollu, mä jäin tänne. Ai jaa, okei. Okay. Mä katsoin, et sä seisoskelit siinä Leinosen vieressä. Kukaan ei vasta vaan vittinyt liikkuu tänne päin. Ei, kato mä tota noin, mä tapan täältä takaa näitä. Mua ei tosiaan ei kannata tulla, mä oon niin kaukana. Niin. Mä lähdin sitä rattivankia hakemaan, niin. Niin. Mä jäin siksi vähän sen. Mut ei hätää, mä kattelen teitä täältä pilveharjalta. Et sä kuollu siis, sä oot vankilassa. Joo, mä oon custody. Perkele, kuole.
En mä siis sulle puhu. Mistä mua ammutaan? Jostain. Leina just siellä tota sun oikealla nyt on se sininen auto, niin sen takana. Sielläpäin, se sininen auto, sen takana on väkeä. Nyt sun vasemmalla vasen, siinä. Mulla on kolme panosta, et sen, siihen mä olen sitten. Mä laitan ammopäkin tähän. Mä saan jotain tehtyäkin. Sieltä tulee kyllä väkeä. Takaa tulee porukkaa. Ai ai. Sininen rekka, auto. Shieldi tulee sisään. Mitä? Ei tuu enää. Nice one. Hyvä hoito. Okei, takaa tulee tosi paljon. Okei. Kattokaa te sitten... Au! Vieressä oli haulikko. Mä kuulin, että au vieressä oli hauki. Mä olin, hä? Mikä helvetin hauki? Pitäisikö me niinku oikeesti liikkuu eteenpäin? Mulla on 6 kutia. Tuolla on ammobagi. Täällä on ammobagi. Mä heitän tänne taakse ammobagi. Älä heitä, täällä on. Täällä on, täällä on. Oi perse. Kerkes jo. God damn. No. 2 minuuttia. Kukaan ei tuu mun huudeille hyppimään silmille, ei edes poliisit. Fuck the police. Ai. Taltu. Taltu. Auto. Tarto. Au. You can't stand up here. This is a bad country. Se on kyllä kestävä auto mun vieressä. Mäkin this is a bad country. Badass. Okei, se on hiton assaltti meni. Me voitais lähteä liikkuu eteenpäin. Ai, siellä joku ampuu mua. Move up. Oh. Minuutti 3. Ai, mistä sä ilmestyit? Mikä? Respawn. Kuka? Jumalauta. Siis vittu, oliks tossa äijä vai? Oli. Helvetti, kun luotiin vaan tuli. Noni, pitäisikö meidän niinku liikkua eteenpäin? Siis onko mun selässäkin tyyppi? Ei, kun se oli... Josua muskelissa. Au! Ai. Mistä helvetistä mua ammutaan? Selässä on joku. Pieni hetki, mä koitan pyöriä, jos näkyis. 54 sekuntia muuten, niin no mitä mukaan. Vittua se mikä siviili on ollut, saatana, ampumaan päin? Siviili napani joku... SWAT-helikopteri. Eikä. Kyllä. Ai helvetti. Pääseekö se osiin? Merkur on ihan ammuin, saatana. Ja nyt... 37 sekuntia. Vittu, tää on hidasta tää, niin tää kellon kattominen. 15 sekuntia. Damn it. Nyt jos on koeta vaan pysy suojassa. 25. Pääseekö joku tän auton taakse juostuu? Ei mitenkään. Meillä on niin alhaiset heldit. Joo. Ootellaan, että Merkkari pääsee takas. 18. No, mä oon... Out of the game. Ja mä tapoin 5 siviiliä, niin mulla on semmonen minuutin negotiation. Oi, sieltä tulee muuten tommonen... Bulldozer. Mikä vittu sinä olet? On bulldozer. Come on, 5 sekuntia. No, mä oon sitä niin paljon kuin pystyt. Noniin. Ei paineita. Viis. Se tulee sinne. Come on. Merkkari kattoo sen. Hmm? Kuoliks se? Se kuoli. Anna sun vaatteet. Anna vaatteeksi. Riisua noita. No hyvä tyyppi. Dibbu. Auto. 6 sekaa, 5 sekaa. Run! Out the game. Pörkele. Molemmat alko nostaa. Come on. Etäs Merkku nyt tässä. Anna hitti ku hullu okei mukana. Mitä vittua tässä tapahtuu? Ai. How the hell did you do that? Oottaks te... Ei. Jos nyt varo. Mä sain niinku highest levelin kai niinku tyyppi takaisin. Kelan parhaat vehkeet ja... Ilman panoksia. Ja nyt se on mais. Ei! Dammit. Saatta, miten sä tapoit saatta? Kuka? Sinä. Painoin nappia. No mäkin tapoin 66. Oho. Voidaanko me nyt pelata jotain muuta?